No niin, katsotaanpa välillä miten se työajokki lähtee käymään. Täältä päävirta päälle ja... Ei muuta kuin hytti. Leppu sinne ja... Tämähän on sitten Sisu 14. 475. Kumminsilla ja... Saatana, sehän lähti laakista kun palamu alta. Saatana. Muuttuista kohille. Ihan lattaamaan pikkuhiljaa. Täältä laitetaan vähän kierroksia. Näin se Sisunkin lähtee käyntiin. Laatu suomalainen aato ja oikealla vaihekepi. Eikä siinä näihin kuvia tunnella.